No niin, tervetuloa. Tässä on NASA Vegas Hotelli. Helvetillinen läävä. Tosi siisti niinku tälleen ulkoonpäin. Aulat sun muut, mut täällä on saatanalle aika rotanloukkua sit lopulta tää sisätilatta. Mut ei tää kyllä mitään maksakka, mutta kai sitä vois muutama kympi enempi maksaa sit siitä, että sais jotain vähän siistimpää, mutta niin ollaan nyt eka vielä tällaisessa. Se on deluxe-huone, jos en väärin muista. Tää on vähän räjähtänyt, kun mä oon nukkunut tossa, mutta... Mutta... Ei tää mitään hirveetä deluxea oo. Ja sitten maisema on tässä. Kysyttiin erikseen, että haluuko korkealta ja haluuko maisemaa. Mä sanoin, että aivan sama. Ei jaksaa nyt valvoa hirveesti, kun on lentokentältä tullut ja valvonut kohta 2 vuorokautta putkeen.